Seuraavaksi meidän pitää saada hahmo liikkumaan nuolinäppäimillä. Sitä varten tarvitsemme näitä tapahtumia. Tällä kertaa emme valitse kun klikataan tai kun hahmoa klikataan, vaan kun painetaan. Ja tässä tapauksessa ei välilyöntiä, vaan nuoli oikealle. Tapahtumat ovat vähän kuin ohjelman korvat. Ne kuuntelevat, ne seuraavat ja näillä pystytään käynnistämään jotain, joka aiheutuu siitä, että käyttäjä tekee jotain. Valitaan tämä, kun painetaan, ja kun painetaan nuoli oikealle. Ja mitä siis tapahtuu, kun painetaan nuolta oikealle? Mennään liikkeeseen ja lisää x-arvoon 10. Ja nyt kun painan nuolinäppäintä, hahmo liikkuu. Miten pääsen takaisin? No, sillä että otetaan toinen ja nuoli vasemmalle. Ja taas liike. Ja lisätään x-arvoon -10. Ja nyt pystyn liikuttamaan hahmoa eteenpäin, taaksepäin tai oikealle vasemmalle.